Morjes, mä oon Pablo ja on artisti jo yli 30 vuotta ja nykyään myös sitten levy-yhtiössä tuottajana ja jonkunlaisena orjana, SAO-johtaja. Eli sut tunnetaan tosiaan vuosien ajalta jo älyttömän hyvistä biiseistä ja sun ihanasta raspiäänestä. Sulla on melkoisia biisejä tullut, mutta mikä aikanaan sut pikkupoikana vei musiikin pariin? Elvis. Okei. Okay. Sitä tuli jo harjanvartteen veivattua 6-7-vuotiaana ja 8-vuotiaana sain sitten eka kitaran joululahjaksi, niin eka yönä opettelin semmoista C-kasetista ja vihkosta, niin Lammidenderiä. Sen mä täräytin aamulla esittää kaikille sitten. Se Elvis se oli. Ja tosiaan 8-vuotiaana eka kitara. Joo. Opetteliko sä ihan itse kaikki vai? Joo, äiti laittoi mut klassisen musiikin kouluun. En mä tajunnut niistä nuoteista niin kuin yhtikäs mitään, mutta opettaja huomasi 6. tunnilla, kun sanoi, että kyllä sä niin kuin todella hyvin soitat nää, mutta sä soitat muistista. Että sulla on se näköjään semmoinen korva, että sä pystyt soittamaan ne perästä ja muisti, että et sä näistä nuoteista tiedä mitään, en niin. Sitten loppui siihen se koulu. En mä tajua nuotista yhtikäs mitään. Kyllä mä soinut sitten, kun laitetaan sointulaput, niin niillä pärjää, mutta ei, nuotit on ihan hebreja. No onneksi sä et niitä tarvi kertoa. Ei tarvi, ja sitä paitsi musiikin teoria rajoittaa kauheasti. Tähänkin. Kun ei tunne teoriata, niin ei myöskään voi sotia niitä vastaan. Ei ole rajoja. Ei. Miten sä Iisalmessa on tosiaan syntynyt, ja keikkailitko sä siellä jo? Juu. Onhan 12-vuotiaasta lähtien, oli ensimmäiset demot tehtiin Purkkistudiolla ja sitten meillä oli semmoinen menovesibändi ja oli niitä vaikka mitään virityksiä. Ja kyllä niin kuin kaikki on päässyt pitkälle, Vehkaluodon Karit, Kepa Kettuset ja kaikki tämmöiset. Asikasen Jave, JJ, mun soitteli Amerikoissa asti ja tuli nyt sitten tänne Suomeen vasta vanhalla päivällä takaisin. Että kyllä se meikäläisen ikäluokka, niin kaikki meni isoihin bändeihin. Vehkaluodon Karinkin mukana oltiin, kun eihän näitä mennänyt saada millään maailmalle, niin Hille Tokajevin keikalla oltiin katsomassa Vehkis, niin kuin henkisenä tukena. Vehkis vetää eka vedon siellä ja se pistää mykäksi kaikki, kun se soittaa yhtä aikaa pianoa ja hammondisoloa kahdella kädellä. Ja Tokajevi nousee sieltä eturivistä ylös ja taputtaa, niin silloin mä ajattelin, että nyt onnistuu ainakin Vehkiksen touhut. Mutta kyllä se jännää oli, että miten pikkuhiljaa pulpahteli meitä sitten pinnalle. Ja Lavatun Papathan tuli kanssa ja kaikki muut hullut. Ja sä lähdit tosiaan sitten sieltä Iisalmesta ilma-aikoja kohti PK-seutua. No mä lähdin sillä lailla, että 84 lähdin Eino Tepo, enomiehen matka, mikä on Jaakko Tepo velipoika, niin mä lähdin rakennuksille. Kiertelin niitä ja soittelin poille ruokatunnilla Elvistä ja kaikkea muuta. Mutta siitä se sitten tämä lenkki lähti, että 80-luvulla loppupuolella muutin jo Oulun kautta sitten Helsinkiin. Ja sitten vuonna 90 alkoi tämä ammattilaisura. Veksi löysi erään baarin rappusilta siltä, niin aamuyöstä saatettiin olla molemmat otettu jotain, mutta kuitenkin asia tuli selväksi. Eli miten se käytännössä tapahtui? Sä olit siellä baarin rappusilla, lauloit jotain? Joo, mä tein silloin kahdessa paikassa duunia, että mulla oli Isoiskulla halli-isäntänä ja sitten tuolla, mikä sitä oli, Päädyssä, kisahallin Päädyssä, niin tarjoilijana. Ja sitten mä tein kitaran kanssa keikkaa, häitä ja tämmösiä ja synttärijuttuja ja muuta. Sitten yhden keikan jälkeen menin Kuhtosen Mikkoon, kun sillä oli Houston bändi, niin mä kävin aina torstaisin kuuntelemaan niiden klubia. Ja kitaran narikkaa ja sitten kun tuli valomerkki, niin ihmiset pyysi soittamaan, kun ne näkivät tuon kitaran. Ja siinä mä laulelin ja sitten kulki Veksi Salmi ohi ja siitä sitten alkoi. Ja melko monta hittiä tuli vedettyä silloin. No Veksi teki alkuun kyllä, että se teki aivan helvetin muistella vauhdilla niitä biisejä. Mä en oikein käsittänytkään.
sitä alkua, se oli niin kylmää kyytiä. Ja heti tuli onnistumisia, että kyllä se 93 sitten sekoitti kyllä miehen pään totaalisesti, kun tuli eka levy. Ja se oli todella valtava se suosio, että jouttiin juokseen karkuun ja kaikki. Sillä se pienen hetken lirahti kusi tuonne päähän, mutta kyllä se aika äkkiä tuli pois, niin paljon oli keikkaa, että ei siihen voi jää. Se karuus iski kyllä jo. Ja alussa, kun kulettiin keikolla, vaikka oli suosio, niin ei ollut mitään kunnon vehkeitä. Niin hiasella viiestään mentiin, että aina kaksi joutui olemaan siellä takana kamojen seassa. Talvi oli kylmä. Mutta sitten alettiin saada jo busseja ja kaikkea muuta. Kyllä se siitä sitten suttautui. Miten jos ajattelee sen ajan musiikkibisnestä versus nykyistä, niin mikä on isoin ero, miten sä näet? No isoin ero on niin kuin ihan totaalisesti se, että ennen vanha oli keikkapaikkoja. Nykyään nämä on ihan jotain muuta. Että ei ole oikeastaan kuin muutama enää tähteenä. Et niitä aikoinaan oli 36 semmoista superklubia, missä pystyi käymään, mutta ne on käytännössä hävinnyt kaikki jo pois. Mut on tullut näitä pizzerian nurkkia sun muita, missä on. Mutta se on hyvä vaan, että elävä musiikki tietysti on, mutta se semmoinen livemusakulttuuri on hävinnyt pois. Että siihen enää niin paljon panosteta kuin ennen. Ja varmaan paljon vaikutti myöskin toi, että kun aikaisemminhan baarien nämä jatkoajat oli siitäkin, että jos oli laadukasta esiintyjää tarjolla, mutta nykyään sitä ei enää vaadita. No, ikävä kyllä, että siinä on taas yksi kuoppa, minkä hallitus on sössinyt, että sillä oli valtava vaikutus. Puhuttiin jopa yli 30 000 keikasta vuositasolla koko maassa, että hävisi yhdellä päätöksellä pois. Että se koskettaa kyllä. Sinänsä typerää, mutta oman nilkkaahan se kaikilla osuu kuitenkin. Niinpä, koska kuitenkin varmasti kaikki haluaisi niitä keikkoja nähdä ja kuulla, niin sitten se, että se on sääli, että nyt joo, mutta silloin jos ei tasokasta musaa ole, niin sit kaikki kunnia kyllä näille 200 bändeille, mutta ei siinä enää niin kuin laadusta puhuta. Kyllä se sanoo järkikin, että ei 200 saa mitään. Mutta jostain se on lähettävä. Näinhän se menee. Niin, kyllä olen itsekin tehnyt kaljapalkalla alussa keikkoja, mutta mut niitäkin tarvitaan. Mutta nykykehitys mahdollistaa sen, ettei muuta haluta ottaa. Niin, ja silloin sitten ammattilaiset jää äkkiä vähille keikoille. Joo, mutta kyllä se niinku, tämä ravintolamaailma on niinku mennyt onneksi semmoiseen, että on ihan pienet ravintolatkin ruvennut järjestää isoja häppäninkiä, muun muassa kotiseuvuilla. Istuva härkä, niin viime kesä vaikka oli kuin hankala koronan takia, niin se järjesti minifestarit, että joka viikko oli 2-4 bändiä siellä ja se 2,5 saalla piti pärjätä. Mutta se sai tehtyä, se oli iso hattu, että tommosia yrittäjiä on olemassa ja ne haluavat ajaa elävää musiikkia ylöspäin. Mm. Ja Forssan seudulla onneksi kanssa on näitä, että ketkä livemusaa edelleen haluaa. On niitä ja kunhan tämä korona nyt tästä johonkin suuntaan lähti, niin Forssankin voisi joku, jolla on jo tilat ihan vinkkinä vaan, niin voisi ihan tuommoisen live-klubipaikan laittaa, että semmoinenhan Forssasta puuttuu joku tyystin, mutta saa nähdä. Nyt on vähän huhuja kuulunut, että tämmöinen saattaisi olla tuloillaan jonnekin, mutta katsotaan, mitä sitten tapahtuu. Niin. Mutta monelle varmasti sun ääni on tuttu Taivas sinivalkoinen tai TV-sarjasta. Eli silloin Tom Waitsin Jersey Girlistä teit biisiä. Miten se päätyi siihen TV-sarjaan? No mä sen alun perin sen Jersey Girlin tein kihlabiisiksi itselleni. Ja siinä ei ollut mitään näitä Taivas sinivalkoisjuttuja vielä. Et siinä oli niin kuin originaalissakin se Shalala. Me oltiin sitä miksaamassa, se oli Elämäni lauantai nimeltä silloin, ne biisiä, miksaamassa ja sitten maikkarilla ja Ohtosen Markku kulki ohite. Ja se oli tämän taivasrepeä ja tämän taivassinivuoksen ohjaaja, edes mennyt kyllä jo, mutta se kuuli sen biisin ja se käveli suoraan sen, että hän haluaa tänne, tässä on tämä juttu. Ja sitten se mulle ehdotti, että voiko vähän muokata
tekstiä, että saat ruveta raakavideoita. Ja mä katsoin sitten Laura ja Ainon tarinan niin kuin semmoisena eri pätkinä. Ja mä siihen oikeastaan muuttanut kuin alkusanat ja sitten tuo Tanssii taivassa sinivalkan kertsin rakensi. Että muuten se meni semmoisena. Ja se oli kyllä hyvä tsekäkerta. Se levy oli semmoinen, että mä olin Warnerilla lopettanut niin kuin jutut ja piin muutaman vuoden paussia, kun tuo pää meinasi lävähtää. Niin, Björnissä Juhan kanssa aloitettiin ihan nolla projektilla, että ei ollut tietoa mistään, mistä rahaa saadaan, mutta sitten saatiin maikkarilta rekka ja nauhoituskalvosto ja Anskoakin työväen talo saatiin käyttöön. Ja sitten kävi tuommoinen munkki ja sitten Ile Vainio tuli studioon ja edelleen tarjoamaan levydiiliä ja silloin puhuttiin aika isostakin summista, mihin minä en ollut taas tottunut ja tietysti noin pyöräisesti noin oli. Mutta mä Ilelle vielä mainin, että mulla on ollut viime aikoina vähän tämmöistä burnouttia tämmöistä, niin se löi selkää. Helvetin hieno homma! Se, tämä on tässä, johtokunta on kokoontunut. Että tervetuloa Eeden Recordsiin. Siitä se lähti sitten. Ja ei ollut kauankaan sen jälkeen, kun olit perustamassa sitten Kultakurkut. Joo. Elikkä mistä sä sait siihen idean? Vähän keikkomatkalla mietin sitä, että olisi kiva kyllä joku superkokoonpano. Ja kun Elorana Esan kanssa oltiin tehty jo vuosia yhdessä duokeikka, niin sitten mä soitin Kuusiero Pasille ja sanoin, että miten, että saisiko Esa ja minun lisäksi nyt tuo Eero Raittisen ja Harri Marstin on tähän puhuttu. Se oli yhdet puhelut ja se oli siinä. Ja sitten ruvettiin tekemään ohjelmistoa ja Raittisen Raippaleirille mentiin 4 päivää, laulettiin niin kuin aamusta iltaan, että tulee semmoinen vanha-aikainen niin kuin urkusaundi ääni maailma niin kuin meidän ääni. Ja sen jälkeen olin vuorokauden vaan 2 kohan Brainit PA:n kanssa ja bändillä. Se on hyvä, kun me eka biisi täräytettiin, missä niin kuin Eero lauloi ja sitten me lähdetään köyrinä mukaan yhdessä kohdassa siinä, niin koko bändi lopetti soittaa, että voi jumalauta, nyt jyrähtää. Niin kuin. Mutta se oli mahtavaa. Ne oli ihan käsittämättömän hienoja keikkoja, niin kuin täydet salit ja isoja festareita ja muita. Kyllä se oli makea projekti. Ihan varmasti. Kuulostaa hyvältä. 2 vuotta kierrettiin. Mitäs sä sitten päädyit Forssan seudulle asumaan? No nämä hevoshommathan niitä kuljetti. Mä asuin tuolla Sauvossa ja Erosi ja sitten Ypäjältä Honkosen Matin ja sitten se Sarko Bikini. Itse kautta sen järjestymään hevostallin sitten Virveltä ja sitten löytyi yksi jo tuolta Ypäjältä. Ja no sinne mä hevosineni muutin ja sitten siitä tuli eteenpäin uuteen suhteeseen ja sitten päätettiin ostaa toi Honkosen Matin hevostila. Ja sitten se parhaimmillaan oli 14 hevosta siellä ja niin treenasin viikolla ja ajoin kilpaa ja ajatutin ja sitten kävin keikolla, että pystyi tekemään sitä. Mutta sitten erosin ja erinäisten tapahtumien takia päädyin Forssaan ja sieltä tänne. Ja olet tosiaan viihtynyt täällä Forssan seudulla? Kyllä, täällä maalla on todella kiva asua. Täällä on mukavat kummitukset ja kaikki muu henkimaailman olennot. Millaista Forssassa on asua? No, itse Forssassa. Tai Forssan seudulla. Itse Forssassa. Mä en niin pysty asua kaupungissa. Mä oon sen todennut, että mä tuun hulluksi. Mutta täällä maaseudulla, niin täällä on kyllä todella mukavaa ja mukavia ihmisiä. Ja nyt oot tosiaan pykännyt omaa levyyhtiöä. Minkä takia päädyit tähän, että omaa levyyhtiöä? No vaimo tässä on ollut kovana ajajana myös, että tämä oma systeemi, kun itse asiassa niin kuin eskalisoitu ton edellisen sinkun rakkaudella sun takia, että sitä tarjottiin noille isoille yhtiöille. Mut siellä on niin kuin suoraan sanottuna niin syvältä olevia tarjouksia, että se olisi lähinnä ollut niin kuin orja soppareita, mistä sä et hyödy itse yhtään mitenkään. Ja sitten ruvettiin vaan juttelemaan, että miksi niin kuin ruveta ruokkimaan sit noita levyyhtiöitä, että kun sen voi tehdä ihan itsekin. Että mikä meitä estää palkkaamasta niin kuin Heta Hyttistä, joka Adam Lambertista lähtien niin kuin promonut
maailman tähti ja sun muita, että mulla on ihan samanlaiset rahkeet tehdä se. Ja niin me otettiin Hetaakin yhteyttä ja nyt Heta promoo kaiken meillä, että mikä tulee. Että, ihana tyyppi. Ja on se sillä niin kuin oma levyyhtiö, niin kukaan ei huohota paitsi emäntä niskaa, että tuota, mitä tehdään. Mutta ei se ole kauheasti pistänyt hanttiin tähän uuteen. Jos sanoisi niin kuin tulemiseen, että kyllä mä pistin ton oman musiikkigenereni ihan totaalisesti uusiksi. Nyt tehdään semmoista, mikä tuntuu hyvältä, eikä se, mikä toisista tuntuu hyvältä. Ja hyvältä kuulostaa. Rakkaudella sunhan on ollut hirveä sukseen, on saanut tosi hyvän vastaanoton. Se on saanut, kyllä. Se on ollut listoilla siitä hetkestä, kun se ilmestyi ja taitaa vielä ensi viikon olla. Ja sitten se joutuu sieltä lähtemään pois sen takia, kun viikot tulee täyttä. Mutta huomenna tulee uutta taas ulos, että tuota niin. Sopivasti. Jos se pääsisi vaikka listalle sit suoraan, niin kyllähän ne niin kuin kaikki nuo, kun nyt sitten levyyhtiönä saa niin kuin noista soitoista, niin saa sen toisen puoliskon. Niin se on sillain meille henkireikä, että tuota, niillä rahalla sitten, mitä ne pikkuhilkut sieltä tulee, niin niillä kuitenkin pystyy sitten tekemään lisää musiikkia. Et tarkoitus olisi kyllä, että jos en syksynä jo, voisi sitten tehdä jonkun muunkin artistin sinkun. Jos tämä korona vaan tästä nyt alkaa, että pääsisi tekemään töitä, niin se olisi se pääasia. Mutta toi huomenna ilmestyvä Murtumaton, niin päästiin kiitos vaan kuuntelemaan se jo näin ennakkoon. Kuulosti todella hyvältä ja sanoit, että se on tosi henkilökohtainen biisi. Joo, se on erittäin henkilökohtainen, että tuota, mulla on 2018 tammikuussa meni niin kuin elämänkirja kiinni, että tota, päätin, että mä en enää täällä sit niin kuin kikkaile, että mulla riitti. Ja siitä sitten menin hoitoon omasta tahostani ja sain asiat järjestymään. Ja se oli yhtä helvettiä ne viime vuodet, niin kuin, kunnes se sitten kaikki päättyi. Hyppyyn ei tullut hyppymestariä, meikäläistä ei onnistunut sekään, niin tuota, sitten mä Sana Mustoselle laitoin niin kuin viestiä, kun Sana on hyvä tuttu, niin kerroin omaa storya. Sitten meni pari päivää, niin Sana lähetti tuon tekstin ja sanoi, että tässä on Murtumat. Ja se on niin kuin sen pohjalta tehty. Sitten mä unohdin sen tuossa välissä, sen koko jutun, ja olin tuon Saksan Jannen kanssa tulla studiolle, ja sitten mä sanoin, että hei, että onko sulla Sanan numeroa, että mun pitäisi tuota, niin saada, kun se teki mulla sen Murtumattoman. Niin se, että hetkinen, että katsellaanpas täältä, ja se kaivoi esiin, että tässähän tämä on. Se oli vähän niin kuin semmoinen popahtava silloin. Mä en tykännyt siitä ja tehtiin sitten uusiksi ja sitten tulikin nyt aika riipaseva rock. Mutta toimii hyvin. Kyllä toimii, ehdottomasti. Mitä sä sitten teet silloin, kun sä et tee musaa? No niin kuin näkyy, niin yllättävän paljon on rakennellut täällä. Ja mä en tykkää näprätä, mutta kyllä mä tykkään joskus ihan makoillakin, että ei ole mitään. Mutta käytännössä, jos en tee hommia jotakin, niin silloin mä istun vaimon kanssa katsomassa. En enää Grain Anatomia, kun se tuli katsottua loppuun. Mutta jotakin, että semmoisina päivinä, kun ei jaksa mitään tehdä. Mutta kyllä käytännössä niin mä oon aina täällä jotakin värkkäämässä. Mutta välillä täytyy huilia kanssa. Joo, se on totta. Kunhan nuo keikat alkaa, niin sitten ei ole sitä tekemisen puutetta. Niitä tässä jo odottaa innolla. No kyllä. Mitäs sulla sitten on luvassa tulevaisuudessa? Joo. Kyllä. Muuta kuin niitä keikkoja sitten, kun korona antaa periksi. Kartta on kirjoitettu aika pitkälle. Tuota, huomisen Murtumattoman jälkeen niin tulee syys-lokakuun vaihteessa tulee sitten tämän triologian viimeinen biisi, eli Piirrä mut uudelleen. Se on niin kuin nitoo nämä kaksi edeltävää biisiä siihen kasvutarinan niin kuin loppujuttuun. Ja se on se, mistä kuulitte tuossa pätkän. Niin se ja sitten sen jälkeen tulee Huudan, joka on jo tehty sinun mun teksti. Ja
biisejä on jonossa. Tarkoitus on, jos keikat todellakin aukeaa, niin on, että loka marraskuun vaihteessa tulee levy sitten pihalle. Ihan fyysinen levy ja sitten lähdetään rundille. Mutta jos on rajoituksia, niin sitten mä siirrän sen suosiolla kevääseen, että se on niin kallista hupaa sen fyysisen levyn teko, että se ei kannata sitten, että se menee puihin, jos ei ole niitä keikkoja. Sepä se. Mm. Mutta sitten tehdään vaan musaa koko ajan ja toivotaan parasta. Kyllä. Tähän loppuun mä haluaisin tehdä sulla vielä tällaisen perinteisen, mä sanon täältä sanan, niin vastaa ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen. Okei. Okay. Forssan tori. Se maailman markkinat ja se älyttömän iso hotdogki, missä oli semmoinen melkein metrin mittainen makra. Baarit. En ole kauheasti käynyt, niin oikein sanoa, mutta baarit joo. Irlannin setterin terassi on hyvä. Vapaus. Elän sitä. Kynä. Tarkoitettu hienojen taideteosten tekemisiin. Luonto. Se on niin kuin toinen koti. Musiikki. Se on sydämen syke. Kiitos tästä haastattelusta ja oikein hyvää tulevaa kesää. Kiitos.